Ja vaan, tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa. Kiitos, jää näkemin.
kauppa se onkaan, ja kun käy tuolla kaupalla, niin siinä ne jumputtaa niillä aatulla siinä pihalla niin paljon, että en kyllä viski kunnolla. Etähän se on tuommoinen jumputus. Onko se mustikki vai mitä se on, kun jumputtaa vaan? Eihän tuommoisesta on mihinkään näköistä järkun mieltä. Tulitte käymään taas.